Olisiko tässä nyt jo juhlittu tarpeeksi tätä? No mä luulen. No ei! Älä Ville mene sinne nyt. Kyllä mä luulen, että Ville, Ville on kyynikko, saatana, ikinä en uskonut. Asian ytimeen, kaikessa rauhassa, kyllä, kyllä. Ajattelin kuitenkin sit puhelimesta katselin sitä peliä, ajattelin silleen positiivisesti, että koskaan, ei koskaan ole olleet paineet näin suuret suomalaisilla pelaajilla, koska jos sitä voittaja olisi tullut, niin Suomen kansa ei olisi hyväksynyt mitään muuta kuin sen, että kentällä on lauma itsensä hengiltä juosseita pelaajia ja Radetski roikkuu siellä ylähirressä. Loppuvihelyksen aikana kuuluu, kuinka Rive Kanerva ampuu laukauksia kohti huoltojoukkoa ja vaihtopenkkiä vähän ennen kuin itse siirtyy siihen lopulliseen exittiin. Mutta tässä kuitenkin kävi hyvin. Muistetaan se nyt ja Jari Litmanenkin sanoi, että EM-paikka on tosi hyvä paikka, mutta kyllä paras paikka on Katar. Television katsojista siis 60% katsoi tätä peliä. Niin. Tää helvettiä se 40% katsoi. No kyllä. Kuka katteli televisiosta, että ei tule taaskaan yhtään mitään? Puhka, ei kun nythän täältä tulee temppari. Tossa joku tommonen murrosikäinen kaveri vetää vanttuuseen tossa uimarannassa. Kyllä suomalainen televisio on mennyt huiman askeleen eteen. Jos satuitte katsomaan jotain muuta kuin Suomen jalkapalloa silloin perjantai-iltana, niin mulla on ainoastaan kaksi sanaa teille, että muuttakaa Ruotsiin. Siellä kuulemma ammutaan ihmisiä kadulle, että jos kuulette laukauksen, niin sitten vaan häntä kohti. Erikoinen. Kyllä täytyy. Näin se on.